Moi, kun tästä kamerasta on niin paljon hyötyä moneen asiaan. Kävin tilaamassa kaikki rikosilmoitukset, mitä olen vuoden aikana tehnyt. Mitäs veikkaat, miten monta niitä on? Suihkuunko olet menossa? Häh? Parikymmentä, 30. Oi. Mitä saa palkinnoksi, jos sun arvaa on? Matka kauniiseen Ruotsiin. Ai no sitten, että syrjintä arvo. Se on yhtä samanlaista kiitotus kuin Kouvolan viikolla. Eiks Kouvolassa olisi kuitenkin ihan kiva? Vieläköhän Kouvolan asemalla on muuten se vanha höyryveturi? Niin, muistan kyllä sen. Mennäänkö me kotsaan? Joo, mennäänkö Tokman? Kauheanko tää tuoksuu? Missä mä äsken kysyin sulta, että haluut sä jonnekin? Niin mä sanoin sulle, että en minä täällä Lahdessa, tai en sanonut täillä sanoilla. Minä sanoin sulle K-kaupassa, että jos me voitais käydä kattoon sen, että laventelikynttilöit siellä Tokmanilla. No mennään käymään sit siellä. No sit vois käydä. Mut sä oisit voinut sanoa, ahaa, täällä lähtee tää omalle tielle. Sä oisit voinut sanoa mulle, että... Mä sanoin sulle, mut en ole, kun sä oot kumminkin tossa. Niin, mut kun mä kysyin sulta, että onks jotain nyt, niin ei. En mä tiedä, minne sä olet menossa. Mä kysyin, että minne me mennään. No mä luulen, että sä tarkoitat, että Lahteen. Ethän se ois kumminkaan mennyt eka Nastolan Tokmanille ja kääntyä tullut sit käymään kyttölaatuksella. En oiskaan. No niin, asian loppuun käsitelty piste. Pääseekö tuolta? Lukeeks tuolla Kouvola? Pääseekö tosta Kouvolaan? En tiedä. Tuolla on jonoa niin paljon, niin mä lähden. Pääsee tästäkin. Kun minä nyt luulin, oletin, että siellä muistat, kun me olit 5 minuuttia sitten aikaisemmin sanottu, että käydään siinä. En mä muista. Viereisessä olevassa S-marketissa, jos huoletaan tänään asuu ja mitään muuta kuin kiinni. Katsotaan me sen kinkun jääkaappiin. Elä vittu, mulle tulee pääkipeästi. Vie helvettiin se. Tää haisee oikein hyvä. Mennäänkö tänään suihkuun? Mennään. Mennään käytiin joo, mutta mun sun on kulta masu kasvan. Ootko huomannut? Ei. Et ole huomannut. Nukuipahan ainakin 12 tuntia. No nyt se on ihan hyvä. Se nyt on vähän kuin laittaisi rahaa Nordea pankkiin. Sitä paitsi meidän piti tänään ottaa päivälomatkin. No mut se nyt sit jäi. Mitäs täällä oikeasti tapahtuu? Kuka täällä painaa torpeen? En mä tiedä, kuka täällä painaa torpeen. Jotain ahisti. Ei me missään Intiassa olla. Ois kiva päästä Intiaan ajaa autoon. Olisiko kiva olla Intiaani? En mä tiedä, olisiko se kiva olla Intiaani. Intiassa olisi kiva käydä. Maistuu ihan samalla se homma kuin se homma. Mikä homma? No se hemmetin homma. Ei oo. 21.00 olisi sitten lähetys. Tuletko sä lähetykseen kello 21.30? Täh. Pitääkö meillä nyt varmasti olla sananimittäin näin? Pitää. En mielestä jaksa olla kumminkaan puoli tuntia tunnin. Otat rennon asennon siihen. Ei siinä ole mitään, että on askattomassa. Miksi? Mä laitan kynttilät siihen pöydälle. Tekis tunnin asia. Jos me löydän nyt, niin mä menen
tää tuoksu voi vilkua mun nokassa. Mitä se... Mutta kun nää ei osaa tätä vilkkua käyttää nää ihmiset, vasta sit kun on risteys, niin sit vilkku. Ja sit siitä tulee heti yksi suoraan, mitä mun pitää niinku väistää. Monta tuntia vielä tehokas työaikaa. Lähetys alkaa 20 minuutin päästä. Niin, mutta niin, Helsingistä. Mutta mistä Helsingistä? Siis Toni jotain niin tuttu. Niin, mun lähetys alkaa, tai siis, niin siis nämä uusinnat. Mutta siis Pasiradion lähetys alkaa jo kello 16. Niin, mutta en nyt siellä sinne varmaan vielä. En, siellä on systeemit jo käynnissä. Muistaakseni mä laitoin. Somaseen menee jo, ja audiostriimi mun mielestä menee. Eli lähetys on periaatteessa käynnissä. Saat sä muuten Lumiasta kuulemaan Pasiradion? Oot sä kokeillut? Kuule, olen kokeillut 100 kertaa. Eikö, onko Lumia niin laadukas laite, että se ei ymmärrä tota MP3-striimiä? Pitäis hakea tota sovelluskaupassa kun sovelluksen, kun minä olen tehnyt semmosen jutun, että poistan kaikki ja en ota yhtään äänestä takaisin. Minä pelaan vaan Lumiallani Facebook-pelejä. Sitä kahta, mitä minä olen nyt pelannut 3 kuukautta putkeen. Mutta ei hätää. Helmikuun ensimmäinen päivä minä ostan itselleni. Vai niin? Vai niin? Sitten sinä olet kateellinen uudesta hienosta puhelimesta ja minä saan tehdä sen kanssa vaikka mitä ja sinä olet ihan vihreä kateellista. En mä usko. En minä usko, että siihen minä... Siihen muuten, kun minä katsoin, niin kun minä puhuin siitä, että siihen pitää heti saada se suojakutelo. Siinä oliko se, kun minä katsoin, että miten se toimii, niin siinä oli 14.90 sain, niin minä ajattelin, että no on se vähän kallista, mutta on se kallisti, mutta kiis, että se siinä kyllä lukee, että siinä on karhea pinta. Sehän lipsahteli se keltainen kädestä, kun se on sellainen liukas. Sekin on varmaan tehty ihan taholla, että se on sellainen liukas. Se on liukas ja iso. Siistä. Että se luiskahtelee aina omille teille. Niin. Silleen muljahtaa. Onko hyvän tuoksusta saattuota? Mitäs täällä nyt sitten tapahtuu? Kahviva. Kato, jäädään tänne. Otetaan tähän näin. Onkohan täällä kuinka liukasti? Jaha, saadaankohan me tänä talvena nähdä tässä risteyksessä Pemaria, mikä tempasee taas tosta ojasta ulos, kun tullaan tähän mutkaan miljoonaan, niin sitten jysäytetään itsemme tuonne noin ja sitten ihmetellään, että miten tässä näin pääsi käymään. Nyt me mennään taas täällä S-Markettiin. Koska sä poksahat? En tiedä.
tänä viikonloppuna Jouko Miuris. On tää rankkaa olla eläkeläinen. Eikö oo? Ai kun ei oo. Unohtu tohon pyörimään, niin kai mä voin lainata tästä naapurin roskista. Kyllähän omaa roskista tarvita, kun täällähän oli ihan ylimääräistä tilaa. Tänne pysty heittämään roskat. Ei mitään väliä. Nyt täytyy tehdä, kuulkaas ihmiset, tässä pikkunen kytkentä. Se tulee olemaan taas semmonen kytkentä, että me kytketään, kuulkaas ihmiset. Tehdään kytkentä. Kytkentöjä on monen näköisiä. Tässä on yksi niistä, kunhan löydämme ensin täältä tällaisen kytkentälaitteen. Nyt aletaan, kuulkaas ihmiset, tekemään kytkentää. Eikö ole komea paita? Kytkentä tehdään. Mites tällainen kytkentä nyt tehtäisi? Tehdään ihan tälleen perinteisesti. Noin. Mulle yksi sähkömies lähetti pitkän sähköpostin ja se mulle kertoi, että tää tällainen keltavihreä johto, tää on kohtalaisen turha johto, että se laitteet toimivat ilman sitäkin, niin sen takia mä poikkasin sen. Se olisi ollut halvempaa semmoinen huonekalujohto, missä on vaan tällainen johto. Mut nyt on tehtävä, kuulkaas ihmiset, kytkentää. Käyks meillä muuten oikeasti? Miten me saadaan käymään? Eihän me saada käymään tällaista pistoletta ollenkaan tonne. Mites tää nyt onnistuisi? Tää on tällainen töpseli. Mun mielestä se kyllä menee sinne, kun työntää sopivasti. Se menee kyllä sinne. Tää on muuten aika vanha töpseli. Näin tässä muuten nämä kaikki humisevat vehkeet hilata helvettiin täältä studiosta. Pitäis joskus tehdä jotain sen asian eteen. Mihkä tonkin räkin tosta viet? No ei toi itse räkki. Mikähän tää on muuten humisee? No, ehkä me ollaan tämmönen kotikutonen studio kumminkin, ettei tää nyt ihan viimeisen päälle puhtailla jutuilla päästä kulkemaan. Miksei tää muuten tule täältä? Onpas kumma. Otetaan nyt vähän enemmän tosta. Nostetaan vähän näitä. Nyt sen pitäisi tulla. No! Sieltä noin. Otetaan muuten tää tästä pois kokonaan. Kyllä nyt meinaan tän tähän laittaa, mutta... Ja jos tää toimii, niin eihän näitä tarvi vaihellakaan. No. Noin. Tää on ihan... Kun tässä pistokkeessa ei oo tollaista maajohtoa, niin silloin se on turha. Ei sillä ole mitään tekemistä minkään turvallisuuden kanssa. Nykyään pitää säästää. Toi kupari on kuulkaas aika kallista. Tiedättehän te sen. Noin. Mites tän nyt sais tähän mukavasti? Noin. Tähän ei nyt sitten ilmeisesti riitä vedon poistokaa. Joo, ei. Ei me saada vedon poistoa tähän. No sekin on periaatteessa kyllä ihan turha, eikä niilläkään mitään virkaa ole. Eihän sitä johdosta kukaan vedä, sehän on kielletty. Joka paikassahan on sanottu, että
että johdosta ei saa vetää, niin eihän siinä silloin tarvita vedonpoistoa, kun siitä ei saa vetää. Sitä paitsi Suomessa ei ole huumeitakaan, kun huumeet on kielletty. Ei niitä ole missään. Näin. Sitten laitetaan tähän tällainen tulppa vielä päälle. Noin. Nyt meillä on tässä pistoke. Katsotaan, saadaan mitä jotenkin tänne. Ei jylety, tästä pitäisi vähän kalvaa. Mikähän mä tän saisin tyrkättyä? Onpa selkeästi tehty juttu. Ei se lee sinne. Mitäs tälle nyt pitäisi tehdä? Nyt pitäisi kalvaa jostain jotain. Ai ai ai. Mistä sitä kalvaisi? Tää olisi nyt kiva saada joku töpseleihin tää. En mä taida tätä nyt saada tähän. Jaa, mut tälleenhan se käykin helposti. Otetaan tää nyt tästä irti. Tämähän käykin tosi helposti näin. Ihan turhaa vaivaahan mä tässä, kuulkaas ihmiset, näin. Mehän tehdään tälleen, että tää alkaa pelaamaan. Kyllä tää ihan hyvä tästä tulee. Taivutetaan ne vaan näin. Ja tota... Ja. Sitten toi tonne. Sitten, täällähän on ihan töpseli ilman lapsisuojia. Tänhän voi työntää nää... Näähän voi työntää tänne ihan turvallisesti. Laitetaan ne... Aina täältä välistä. No tälleenhän tää menee tosi hyvin. Noin. Tällainen vaan. Emme töpselikin on aika kallis laite, kuulkaas. Hyvä se menee. No niin, nyt se on siinä. Nyt se on siinä tukes hyväksytysti. Parempaan ei ole nyt varaa, kuulkaas ihmiset. Nyt pitäis homman toimia. Mistäs me saadaan toimintaa? No niin. Homma kunnossa toimii. Sitten päivän S-market. Hyvin kulkee Nastolan S-Marketin pihalla. Sovitaanko, kuulkaas, kaikki Nastolan mopopojat semmonen juttu, että uutena vuonna tuutte täyttämään tän parkkipaikan ja poltatte kumia niin perkeleesti. Mitäs sitten? Jauheliha. Jauheliha. Siinähän sitä on monen näköistä pakettia. On naudan parempaa ja... Kaikki on niin paljon paremmin täällä. On muuten monta eri vaihtoehtoa, että pitäis nyt varmaan sitten miettiä, että mitähän sitä tänään. Onkohan tää saanut ihan iloisesti vetää laitumella, tiiätsä? Vai onko se ollut jossain ahtaassa kolossa vai mitenkä voi tää asia mennä? Siitä lähti -30 mukaan. Sen saisi huomenna tuolta takavarastosta ihan ilmaisiksi, kun hakee. Ensin muhittaa tietysti vuorokauden sitä silleen, että sinne tulee ne kaikki aromit, mutta sittenhän siinä on... Tänään hei kolmas päivä. En mä oo ihan varma. On. Joku. Tää menee jo neljäs päivä vasta. Voihan ne laittaa pakastimeen. Aina on pakastinkin, siellä ei enää ollut sitten kolmekymppisiä. Mulla olisi niitä 50 lappuja, jos niitä rupeaisi liimailemaan tuonne. Sillähän saisi alennusta. Laittaisiko huutonettiin myyntiin 50 alennuslappuja? Joku hullu vois. Vaan 15 senttiä kappale.
Minnes me nyt mennään? Tässä olisi tätä alkoholia, tällä voisi pitää elämän rennoksi. Mut kun nää maistuu, mut mun mielestä lankkuka ei maistu. Siis tää on ihan kans keidaa. Siis toi on ihan oikeesti sellaista paskaa, että ei voi niinku vittu ymmärtää, ketkä tällaista juo. Et sä sitä tiedä? En mä tiennyt, mutta mä oon maistanut muutaman kerran. Toi on ihan paskan makusta. Täällä ei oikeesti oo enää kunnon kaljaakaan. Mistähän se johtuu, että kaljan maku on muuttunut niin ihmeelliseksi? Toi on oikein hieno kalja. Tolleen siin käy, kato, kun tota rupee juomaan, niin sä oot jossain Ahnetin kidassa ja tärkein asia on, kun henki on lähössä, niin se kaljapullo. Se on niinku se elämän eliksiiri. Siinä on nyt seuraava potilas. Tässä on kaikki akut paskana. Tää on tällainen. Mä sain sormeen haavan. Mulla nyt vuotaa vähän verta, mä oon sitä nyt tässä. Jostain kulmasta, mistä lienee? Mikä tää oli? Tää on tällainen. Ei tää mikään iso oo, mutta on tässä nyt kennojännite sitten, mitä tässä oli. 1, 2, 3 kertaa 6, 9 kertaa 12. Laskekaa siitä, sellainen tää on. Kyllä tää yli kilowatin voi ottaa tästä upsista. Ei vittu noita pikkuupseja, siis toikin on. Tuon mä sain lahjoituksena joskus muistaakseni jostain. Mikähän se oli paikka? Korian nesteellä se tuotiin. Se on vielä laittamatta ja kennottamatta, mutta nyt näitä tarvii laittaa kyllä jo. Saattaa olla, että toi lähtee ajoon vielä tuossa jossain kohtaa. Niin kuin lähteekin. Mutta nyt, kuulkaas, kennotellaan. Ei ihan ole nämä akut enää parhaassa vireessänsä. Katellaan tostakin. On vähän lähtenyt. Ja tossa on halki. Ei muuta kuin aletaan sitten kennottelemaan tätä. Onko peruna? Häh? Häh? Syöksä tuota raakaan perunaa? Näköjään tippu yks peruna ja nyt ei sit kukaan suu tuota. Se on ihan ok. Syö perunaa, jos tekee vie. Kohta se ärähtää rotti. Onko Roosalla peruna? Peruna on siellä. Onko hyvää? Herkkua. Joo, nää vaihdetaan sitten nyt. Tässä onkin jo, täällä on jotain skeidaa. Mutta uudet, tämähän ei ole nyt ihan kuitenkaan ihan uutta käytettyä, laitetaan tänne. Tärkeintä. Saadaan nää. Ja täällä on vielä tämä. Nää on kyllä oikeesti plussa ja miinus. Nää on oikeesti kyllä jo aika heikossa hapessa. Sen verran mä kokeilin, että kyllä nää niinku heräs henkiin, mutta
Mutta saman tien kun otit tota ton irti, niin ei se. No sen verran huomasin, että upsi ilmeisesti on ehjä. Sä tota kyllä pysy siinä hetken elossa. Mutta nyt on jo vaihtu noin monta akkua. Mä sun tänne. Nää on jo halki. Tu täällä on tätä. Mikä tää on? Miinus. Plussa. Nyt. On se kyllä toi oikeesti toi, siis tää systeemi sitä, että helposti lähtee kyllä jo viimeiselle matkalle täällä nää vehkeet, vaikka ei oikeesti oo tota oikeesti on vielä edes tuote käyttöikänsä päässä. Tarkkana kun porkkana. Mihin mä laitan tänne? Tähän. Noin. Tässäkin on muuten jo sit sen verran tota jännitettä, että en suosittele ottamaan sellaista hittiä, että. Sormissa tuntuisi. Kannattaa siis vähän sen miettiä, mihin sormensa laittaa. Oikeasti meinaa. Kyllä sitten saa. Upsit ihan, siis nämä tällaiset vähän paremmat, niin kuin ammattikäyttöön tarkoitetut upsit on ihan jees, onks toi lussa on. Toi tulee nyt lussaa saman tien tosta. Nyt se meni kyllä, niin tää menee. Joo, lussa tohon. Nyt saattaa räpsähtää. Ei räpsähtänyt. Se on vähän aina siitä kiinni, että nyt sen pitäisi kuulkaas olla ihan ehjä. Mä vielä testaan. Katsotaan lähteekö se päälle akkuvoimilla. Missä täällä on naamatallu? Täällä. Kaikkihan nää ei lähde käyntiin, mutta nää ei lähde käyntiin. No. Katsotaan lähteekö se täältä käyntiin. Ja miten se lähtee käyntiin. Noin.
Tää on vähän tällainen... Mikäs alarmi tää nyt sitten rinkuu? Voi olla kyllä, että noin akut on vaan tyhjiä. Voihan se olla, että tää on rikkikin, mistä mä tiedän. Toi oli vielä ihan ehjä akku. Tää oli vaan 7 ampeerituntinen tää akku. Mä ylhäältä hätäpäissäni kävin hakemassa. No, mikäs tätä nyt vaivaa? Miksi tämä rinkuu? Mä en muista, kuka tän mulle toi. Katsotaas uudestaan. Joku alarmi. Tää väittää overloadia. Miten se on mahdollista? Täällä ei oo mitään perässä. Tää on ollut kosteessa tää upsi kyllä. Tästä pitäis päästä nollaamaan nää jutut pois, mutta kyllä tässä jotain. Antaas tänne olla päällä vähän aikaa. Harmi, teinkö turhaa työtä? No. Kyllä nää kannattaa talteen ottaa nää upsit. Tää näytti ihan ehjällä noillaan kuule, se ei valittanut. Voihan se olla, että... Niinku kyllä toi overloadivalo vilkkuu tossa. Onkohan täällä elämää? Voihan se olla, että täällä on vaan joku konkka paskana. Otetaas... Joo, ei pysy päällä. Kyllä täällä jotain hämärää on. Mitähän hämärää täällä nyt sitten voisi olla? Niin kuin näette, niin tää on ollut pitkään jossain, ties missä. Se on nyt ollut kyllä tossa puoli vuotta kuivumassa. Toi on ihan normaalia toi tollanen pärinä. Tai mä tiedän, onks, siis muuntaja pakka luultavasti pärisee. Mikähän tätä nyt riivaa? Eihän nää nyt lataanu liikaa nää akut täällä. Kyllä se taisi olla menetetty tämä laite. Tää olisi ollut vaan kivan kokoinen upsi. Tää kilowattia voi tunkea tänne perään tavaraa. Ehkä tää lähtee serriin. Akut pois ja menoksi. Harmi. Sittenhän nää loppuu nää kunnolliset akut. Tää on nyt susi tää upsi. En mä rupee näin vanhaa upsia kyllä korjaamaan. Akut talteen ja... Olkoon nyt vähän aikaa siinä päällä. Katsotaan, jos se rauhoittuu. Silloin mä tietäisin, että siellä on joku konkkaremontin paikka. Mut jos tää ei rauhoitu tässä puolessa tunnissa, niin sitten tää lähti viimeiselle matkalle. Jos joku tarvii tällaisen upsin, eihän tätä kukaan tarvi. Kyllä mä sitä nyt päällisin puolin vielä kattelin, että voisiko tän saada jotenkin elävien kirjoihin, mutta sitten jos ei, niin kyllä lähti viimeiselle matkalle. Mitäs se nyt sanoo? Samaa. Tässä oli nimittäin tää liitin täältä välistä irti. Mutta samaa möykettä tää tässä pitää. Sitten tosta puuttuu yksi sulake. Line on. Battery low. Mitä täällä vilkkuu? Tää väittää overloadia. Miten tää voi valittaa overloadia, kun täällä ei ole mitään kiinni? Tää on nyt...
erittäin kummallinen asia. Mutta toivottavasti sieltä ei nyt tule ketään. Tuossa välillä tässä tämä tila, missä mä nyt oon, niin täällähän ei pidä päälle. Mikähän tätä nyt riivaa? Tätkö ei taas tiedä, mitä täällä on tehty ja miksi. Tuolla on joku sulake. Pitäisköhän se mitata, onko se? Sit puuttuu yksi sulake. Mä en oikein tiedä, miksi se puuttuu. Onko se edes tarpeellinen? Sitten on tällaisia ihmeellisiä sokeripalajuttuja, mutta ne on ilmeisesti ihan alkuperäisiä nämä. Tämähän on oikeasti aika vanha. Tämä on varmaan jostain, olisiko 80-luvun lopulta. Mä veikkaan näin. Tämä olisi kyllä hyvä saada kuntoon. En tiedä, kyllä tämä on taas. Kyllä tää taitaa olla roskakamaa. Tuolla on noita juttuja. Tuliko muuten roska-auto? Mä oon tässä odotellut roska-auto tulemista. Ei täällä. Tänne tuli muita. Ei täällä mitään tapahdu. Voi voi! Kyllä se nyt on varmaan kuulkaa vaan semmonen homma, että tää on menetetty. Mä en edes muista kuka tän toi, mutta saa tänne tuoda lisääkin tällaisia. Tän toimiessa on varsin hyvä upsi, mutta tää nyt on menetetty, ei voi mitään. Joo. Meillä on täällä nyt tällainen sulake. Ihan vaan sen takia, että mä testaan tässä. Ei tää tekee ihan samaa. Toinen sulake on ehjä. Tää on kyllä nyt vähän ikävä juttu. Tässä on ollut niin hyvä upsi. Todella laadukas olisi ollut. Kestävä. Hyvä. Tässä on varmaan joku tehokomponentti paskana, kun se valittaa tuota overloadia, niin se on varmaan oikoisessa, se ei suostu lähteä päälle. Ja en tiedä, pitäisi tämä purkaa tästä pois ja tutkia. Tämä olisi ollut niin hyvä. Tämä olisi ollut hyvä. Niin, sitä vaan ei nyt sitten siitä upsista tullut mitään. Vähän sen harmittaa. Vähän sen harmittaa, kun ei nyt onnistunut. Siinä oli sitten seuraava lahjoituspaketti. Tässä on näytön ohjaimia ja kaikkea kivaa. Tuli otettua päikkärit. Ai ai. Kunnolliset päikkärit ja mitähän sitä nyt tänään enää? Ei tässä tänään mitään varmaakaan tuu tehtyä. Ai ai. Kovasti ihmiset narisee siitä, että oli vaan yhtä kuvaa tuolla YouTubessa. No, YouTubeen ei saa lähettää, kun se on vähän semmoinen muistutus, että täällä on Pasiradio käynnissä ja niin mä tulen jatkossakin sen laittamaan, että jos se on, vittu, mulla on jäänyt yleismittarikin tänne päälle, batteria menee. Ai ai. Se on lähetysten aikana hyvä pitää kaikki päällä, että se muistaa sitten ihmiset, että meillä on lähetykset menossa. Sen takia se on siellä päällä ja näin. Musta se on ihan hyvä. Mutta ei tätä kanavaa turhaan sanota Suomen monipuolisimmaksi kanavaksi, kun täällä on niin kaiken näköistä. Täällä on mykkävilmiä ja
mökkävilmiä ja kaikkea. Onpas täällä ihana tunnelma. Ai ai. Onpas täällä ihana tunnelma. Mut joo. Tänään nyt ei sitten ollut mitään. Upsista ei tullut mitään ja kauppareissukin oli ihan perinteinen ja että aina ei voi voittaa.